No mutta mitä parahinta päivää se on. Jasse Valkolta taas terve. Hei, tänään mä haluan kertoa teille vähän tästä meidän puomimikistä. Eli se on tällainen. Ja mä oon tehnyt tästä sellaisen lyhyt esittelyn aiemmin. Mutta nyt mä ajattelin kertoa teille vähän syvällisemmin, että mikä tää on ja mitä tää tekee ja mitä tämä ei tee ja mikä tämä ei ole. Ja mä näytän ihan ääniesimerkein, että miten sä saat kaikkein parhaimman irti tästä puomimikistä. Eli tosiaan näissä meidän uusissa kuulokemalleissa 25.2 ja VMK 15 ja siitä tulevissa malleissa, niin ne tukee tätä meidän langatonta mikrofonijuttua. Sitä käytetään ihan vaan sille, että pannaan tää tänne USB-C-porttiin ja painetaan pohjaan ja pau. Meillä on langaton headset-mikrofoni järjestelmä, esimerkiksi videopuheluihin ja näin poispäin. On tullut kyselyjä, että miksi vuotaa taustamelu läpi, vaikka käyttää tätä. No se johtuu siitä, että tämä ei ole mikään taustamelun suodatin, vaan tämä on mikrofoni, joka parantaa puhutun puheäänen ja taustametelin hyötysuhdetta ja huimasti parantaakin. Kattokaas, kun meillä on äänilähde, eli tämä leipäläpi tässä ihmisen naaman keskellä. Ja sitten, jos meillä ei ole tällaista, vaan me käytetään esimerkiksi kuulokkeiden sinänsä mainioita sisäisiä mikrofoneja, niin se mikrofoni on verrattain kaukana tästä äänilähteestä, eli suusta, ja se on vielä täällä vähän niin kuin pään sivussa, joten se poimii hieman huonolla hyötysuhteella sitä hyötyaäntä, eli puhetta. Jolloin sitten vastaavasti se poimii myös samassa suhteessa sitä niin kuin taustahälyä. Mutta kun me pannaan tämä puomimikki ja käännetään tämä mikrofoni tähän suun eteen, niin yhtäkkiä se äänilähde ja se mikrofoni onkin näin lähellä toisiaan, jolloin se poimii sitä ääntä huomattavasti paremmin. Ja koska se poimii meidän puheääntä paremmin, niin hyötysuhde kasvaa valtavasti siihen taustameteliin nähden. Minä demonstroin tätä nyt ensin ilman taustameteliä. Eli kattokaapa, kun mä käännän tämän mikrofonin niin kauas suusta, kun se menee tonne. Niin mitä tapahtuu? Ääni muuttuu hyvin etäiseksi ja välimatka kasvoi vaan tommosen, 15 senttiä. Nyt kun me lähdetään tätä tuomaan tähän lähemmäs, tähän ihan suun viereen, niin mitäs sitten? Soundi onkin heti paljon selkeämpi ja huomattavan paljon lujempi. Te voitte ajatella tämän asian vaikka sillä lailla, että ajatelkaa, että teidän työkaveri juttelee teille metrin päästä normaalilla puhevoimakkuudella. Mutta jos se tulee juttelemaan ihan teidän korvan viereen sillä samalla voimakkuudella, niin sehän tuntuu siltä, että se huutaisi. Eli tästä on kyse hyötysuhteessa. Tämä varmaan selvensi aika paljon asioita. Okei, no mitä se sitten käytännössä tarkoittaa sille ympäristömetelin hallinnalle? Mäpä pistän tästä taustalle pyörimään olympialähetyksen, tällä aika reippaalla volyymella, ja sitten vielä tuolta tietokoneelta aika huono on nyt ranskalaisten alku ja sama auto samassa kohtaa ongelmat kuin Rasalla. äänitettyä toimistohälyä. No niin kuin huomaatte, jos me viedään tämä mikrofoni kauemmas, tai sitten tähän lähemmäs, niin ei se taustamelu ei muutu. Sen taso ei pysy ihan samana, koska tämä mikrofoni poimii kaiken ympäriltään, kyllä. Mutta sitten verrattuna siihen, että kun
me puhutaan kauempaa mikrofoniin samassa metelissä, tai sitten tällä lailla lähempää siihen mikrofoniin ihan samassa metelissä, niin tosiaan tämä niin sanottu signal to noise ratio, eli hyötysuhde paranee huomattavasti. Ja nyt tämä puhe tulee todella paljon lujempaa, ja kun me lasketaan tätä kokonaisvoimakkuutta alaspäin, niin samassa suhteessa, täällä on pohjameteli, tässä on puheen ääni, niin nyt kun me ollaan tehty niiden erotusta isommaksi, niin kun me lasketaan koko asiaa alemmas, niin samassa suhteessa se taustametelikin häipyy sinne kuulokynnyksen alarajoille. Eli tästä on kyse, että miksi me käytetään tällaista. Mutta sitten verrattuna siihen, että kun me puhutaan kauempaa mikrofoniin samassa metelissä, tai sitten tällä lailla lähempää siihen mikrofoniin ihan samassa metelissä, niin okei, nyt teillä herää kysymyksiä, että miksi tämä mikrofonisoundi on tällainen vähän peltipurkkimainen ja ohut verrattuna tähän kameran studiotasoiseen mikrofoniin. Se johtuu siitä, että me ollaan rajoitettu tämän mikrofonin taajuusaluetta kattamaan vaan puheen selkeyden kannalta tärkeimmän soundin. Eli jos te haluatte sellaista täydellistä radiosoundia, niin teidän pitää mennä hyvin akustoituun studioon ja pistää se mikrofoni mahdollisimman lähelle, että siinä on mahdollisimman kiva soundi ja mesta, jossa ei ole hälyä. Mutta jos te haluatte avokonttorissa, että teidän puheesta saa hyvin selvää, vaikka siinä on hälyä, niin sen takia me ollaan rajoitettu tämän mikrofonin taajuusalue tosiaan, että ne kaikki kihinät ja kirskunat sieltä välittyisi mikrofoniin mahdollisimman vähän, ja toisaalta ne kaikki ovenpaukkeet ja jyrinät ja vaikka auton moottorin hurina ja rengasmelu ja kaikki tällaiset, että ne jäisi pois jo heti kättelyssä. Ja pelkästään tämä niin sanottu puheäänen fundamentaalitaajuudet tulisi läpi mahdollisimman hyvin ja selkeästi ja häiriöittä. Sen takia puheääni on tällainen. Olette varmaan elokuvia katelle, että kun mahdollisimman kovaäänisemmässä paikassa yritetään keskustella, eli helikopterissa, niin niillähän on tällaiset samanlaiset puomimikit. Ja se on vielä kapeammalla kaistalla se, mutta siitä saa selkeyden siitä mikrofonisoundista kuitenkin, että mitä ihmiset juttelee toisille. Tämä perustuu tähän. Noniin, nyt meillä on tämä että mitä tämä tekee ja mitä tämä ei. Eli tämä ei ohjelmallisesti tai mitenkään muuten poista tässä ei ole mitään vastamelutoimintoa yleisen hälinän poistamiseen, vaan tämä on fyysinen laite. Ja mikrofoni toimii silloin kaikkein parhaiten, koska tollainen ohjelmallinen vastamelun poisto, eli hälyn poisto, se vaatii aivan järkyttävän määrän prosessointitehoa. Ja okei, täällä on tietokonetta täällä sisällä, kyllä, mutta kun näitä käytetään yleensä tietokoneen kanssa, jossa on valmiiksi hirvittävästi prosessointitehoa, niin ottakaapa ne käyttöön. Koska Teamsit ja kaikki vastaavat tommoset palaveriohjelmat, kun te menette vähän tutkitte niitä valikoita ja ehkä lukasette vaikka manuaalin läpi, niin sieltä löytyy sitten todella hyviä, yleensä useimmissa ohjelmissa, todella hyviä hälynpoistoja, jotka tarkkailee sitten, että hei, nyt toi puheääni me säilytetään ja toi taustameteli me yritetään suodattaa, niin yrittäkää käyttää niitä. Väännetäänpäs vielä rautalangasta, että kun teillä on vaikka Teams-palaveri tai vastaava, niin kun te otatte mikrofonin käyttöön, niin ensin valitsette, mä en mene yksityiskohtiin, koska kaikilla on eri käyttöjärjestelmiä ja on PC:tä ja Macia ja iPadia ja kännykkää ja vaikka mitä, niin en mä voi käydä kaikkea läpi. Mä käyn yleisellä tasolla nyt tässä läpi, että mitä teidän tulee ottaa huomioon. Pistätte mikrofonin kuulokkeisiin, yhdistätte kuulokkeet laitteeseenne,
Bluetoothin avulla ja avaatte sen ohjelman, puhutaan nyt vaikka Teamsista, koska se on yleisin, niin valkkaatte teidän käyttöjärjestelmän asetuksista, että se käyttää hyväkseen Valcon kuulokkeita, mikä malli nyt ikinä onkaan, ja että se valitsee sisään tulevaan signaaliksi myös ne kuulokkeet. Niin silloin se käyttää tätä, koska monesti tulee, mulle on itsellekin käynyt tää monesti, niin nopeasti niin palaveri alkaa, kuulokkeet päähän, ja sitten tulee valituksia, että kun sun äänestä ei saa mitään selvää, että kaikuu, mikä hätänä, niin on unohtanut pistää se täppä, että tietokone myös kuuntelee kuulokkeita, eli kuulokkeiden mikrofonia, eikä käytä esimerkiksi läppärin omaa mikrofonia tai jotain vastaavaa. Tämä on hyvin tärkeää. Eikä siinä vielä kaikki. Kattokaa vielä varmuuden vuoksi siitä ohjelmasta, mitä te käytätte, eli tässä tapauksessa vaikka Teamsista, että sieltä on valittu myös, että se käyttää kuulokkeiden mikrofonia, eikä jotain muuta mikrofonia. Tämä on tosi yleinen virhe, ja siellä sitten ihmetellään, että miksi tämä nyt ei kuulu. Ja sitten toinen asia, niin kuin mä äsken demonstroin, että kun mikrofoni pannaan tuohon ihan lähelle suuta, niin se tulee tosi lujaa. Niin kattokaa tietokoneen asetuksista tai softan asetuksista, se voi olla kummassa vaan, riippuen käyttötarkoituksesta tai mitä käytätte, niin siellä on yleensä semmoinen, että te voitte demonstroida, että puhutte ilman, että se lähtee kellekään. Ja sitten siellä on semmoinen volumemittari ja sitten sisääntulovoimakkuus. Näin. Kun te puhutte normaalilla puheäänellä, niin säätäkää se mittari sillä lailla, että se palkki liikkuu siellä vähän puolen välein paremmalla puolella. Noin 2/3 on ihan hyvä, niin se ei mene säröille eikä tule sitten liian lujaa sille vastapuolelle. Eli jos teillä on hanikat täysillä ja te puhutte tosi lähelle, niin se on vähän niin kuin te juttelisitte toisen korvaan, mutta vielä ehkä laitteisto menee säröillekin ja se kuulostaa tosi ärsyttävältä. Ja silloin se puskee myös sitä taustameteliä herkemmin. Eli sori nyt vaan, mutta kaikkia vehkeitä joutuu osaamaan vähän käyttää. Tämä on tämä nykyajan vitsaus tällaista. Ei ole sellaista viisasten kiveä, että klik auki ja kaikki toimii. Sori siitä. Joo, tässä oli ehkä ne tärkeimmät. Ottakaa yhteyttä ja kyselkää, jos tulee lisää kysymyksiä. Minä henkilökohtaisesti ja meidän asiakaspalvelu hirveän mielellään auttaa teitä kaikissa tällaisissa kysymyksissä. Hyvä. Kiitoksia. Morjens. Aivan.